Não. Olha isso, toco. Isto não consegue, não. Olha, yksi näinen. Ja mitä kaikkea. Mitä kaikkea. Sano nyt. Kerro koko maailmalle, mitä sinusta tuntuu. Tervetuloa nykyhetkeen. Missä nyt ollaan? Istun kotona ja elän omaa elämääni. Mitä voisit tehdä? Pitääkö ihmisen tehdä jotain, kun siis olla olemassa, olla oma itsensä. Eikö siinä ei ole ihan tarpeeksi? Onneksi olkoon. Pystytkö sinä olemaan oma itsesi? Oli, miten oli? Joo, välillä joo niin kuin lajista olutta. Ei se tee minusta pahaa ihmistä. Kukin tahollaan, kukin omissa ympyröissään ja kukin omana itsenään. Ei minulla ole täällä mitään roolia. Minkä takia minulla pitäisi olla täällä joku rooli? Istun kotona ja ihmettelen, mihin kaikki menee. Että sillä tavalla elämä menee eteenpäin.